Jaha, terve. Täällähän te jo ootte oottamassa innokkaana tupaesittelyä. Tässä on tää meidän Kaivoslammen kota. Sijaitsee Korooman Rotkonlaaksossa Ranuantieltä 7 kilometriä, kun tullaan Rotkoa Alavirttaan päin, niin tätä löytyy tämmönen. Tää on vuokrattavissa meiltä www.eräkahvila.fi. Hyvinkin huokeaa hintaa ja täältähän meitä löytyy kota, rantasauna, lampi ja tietenkin vessa. Näköjään täällä on viime käynnin jälkeen vähän myrskytuhoja ollut. Tää tulee joku päivä sahailemaan tänne sitten uudemman kerran. Otetaan tuommoinen pikkuinen tupaesittely tähän ja lämmitellään sitten vaikka sauna tuossa ja käy vähän uimassa. Aloitamme tuvasta. Täällähän on koodilukko, missä on avain ja salasana saa vuokrauksen yhteydestä meillä. Eli ei tarvitse mistään käydä avainta hakemassa erikseen. Täällä tämmönen vähän huonosti on valoa, mutta täällä on patjat ja petipaikat viidelle, kamiina, keittolevy, kaasua. Tuolla sänkyjen alla on vähän tarviketta, sytytyspalaa ynnä muuta. Vähän narua katossa, että voi kuivatella asioita. Siinä ei oikeastaan se enempää. Toki sanoen ihan perustupa. Jaha, mennään alkaa vähän vettä ripsimään täällä. Sitähän onkin nyt riittänyt. Täältä löytyy halkoliiteri. Joka kaipaa vähän täydennystä. Aha, vähäksi on päässyt pöllyt menemään, mutta ei siinä mitään, tuodaan lisää. Tuolta meiltä löytyy vessa ja talven jäljiltä on vähän siivottavaakin näköjään. Tuo on tuommoinen ihan vaan varastokoppi, mille koetetaan miettiä vielä tarkoitusta täällä. Nuotiopaikka. Ja siinä on sitten kaivoslampi. Ja siinä on tämä Hopitin kolmallinen sauna. Täällä on tämmöistä aika Instagram-materiaalimaisemaa. Siinäkin on vähän puuta pitkällä. Täältä saunaan. Ja tässä tämä on kaikessa komeudessa. Alkoja on ja lautteet, kamiina, vesisäiliöllä. Eli siitä saa lämmintä vettä sitten. Ja ihmiset, muistakaa sitten tyhjentää aina vedet kun lähdette täältä ja muistakaa täyttää tuo säiliö ennen kuin laitatte tulet kiukkaaseen. Ja sinne pani valkkean pörisemään, niin pääsee saunomaan. Tässä saunassa on aivan äärettömän hyvät löylyt. Siitä mä voin antaa taku. Että pelkästään jo tuon takia melkein kannattaa tulla käymään. Ja tästä on näppärä ponkasta vaikka uimaa sitten. Vesi on synkkää ja syvähän tämä on. Tää on tämmönen jännä. Tää on heti rannasta pari metriä syvää ja tuossakin keskemmällä oli talvella avanto, niin 3 metrin tikkaat riitti juuri pohjaan. Siinä on vähän vanhaa pitkospuuta. Tähänhän on siis ennen vanhaa istutettu kallaa ja kalastusoikeuden osannut tähän lampeen vuokraamalla tämän tuvan, mutta nyt vähän vaikuttaa siltä, että tämä lampi on ongittu tyhjäksi ja lisää ei ole tuotu eikä varmaan tulossakaan. Joo.
Eli tämmönen pihapiiri kokonaisuudessa. Tää on oikein mukava paikka. On vähän pihaa missä temmeltää, että tänne on nappara tulla ihan vaikka perheenkin kanssa. Tuo polku mitä äsken käveltiin, se on semmoset 300 metriä tuosta tieltä. Monen jyrkähkö rinne on, että ihan huono jalkaisin en välttämättä suosittele, mutta tuolta päin sitten niin tulee tuommoinen, että jos on satut omistamaan invapassin, niin tänne pääsee kyllä sitten ihan mönkkärilläkin tulemaan. Toki on luonnonsuojelualueella, niin muuten on moottorivehkeellä ajelu sitten kielletty. Mutta joo, ruvetaanpa keskittymään saunaan ja veen kanteluun. Katsotaan, riittisikö tuohon laittaa oikein ulkotulet, että otin vähän makkaraakin mukaan, että saa paistella sitten. No niin, nyt on saunahommat suoritettu ja ei muuta kuin hei hei Kaivoslammen tupa jälleen kerran. Tänne kyllä tulee aina vähän ikävä kun täältä lähtee. Täällä on niin mukava olla. Ei oo kuullut turhia hälyääniä missä täällä saa olla ihan oma itsensä kanssa keskenään kyllä aivan kaikessa rauhassa. Tuosta hetken matkan päästä löytyy myös legendaarinen koronkorsu. Se olisi ehkä tarkoitus ainakin yrittää entrata käyttökuntoon sitten meille. Mutta saa nähdä, että tuleeko se ikinä tapahtumaan. Toivon mukaan. Se on nimittäin kans tosi hieno paikka. Ja on monen paikallisenkin ja monen matkailijan lämpimissä muistoissa. Mutta lähdemme takaisin autolle ja eiköhän tämä esittelyvilmi ollutkin aika lailla sitten niin kuin tässä. Palataan sitten seuraavilla videoilla taas asiaan. Hei hei!